kaikki hyvin. Joo, tosiaan mä voisin vähän päivitellä tätä asioita lyhyesti. Muuttanut tyttöystävän kanssa yhteen Jokelaan, asutaan kävin äsken lenkillä. Ei vaan, tää vlogaaminen on pitkästä aikaa niin vaikeeta, siis mä äänkytän vitusti ja mä oon silleen kuvan jonkun kohan uudestaan. En mä halua sanoa sitä noin, ei tarvi sanoa. Pitiköhän mun sanoa tota, mä en tiedä. Ne tietää, jotka on aloittanut vlogaamisen pitkästä aikaa tai aloittaa aikaa kertaa, tää on ihan vitun vaikeeta. Joten mä oikeesti jätän tän nyt tähän. Se, mikä idea tässä anyway oli, että mä kerron teille, että mä oon kotiutunut nyt Jokelaan. Mä asun nykyään Jokelassa mun tyttöystävän kanssa. Ja, meillä on tämmönen kissa tässä. Mä otan siitä kuva. Tosta, tommonen kissa. Sitten toinen tohon. Joo, kaksi kuvaa meidän kissasta. Ja, nyt kun mulla on tosiaan kone täällä ja tällä, niin pystyn vähän useammin editoimaan mun videoita, kuvaamaan sillä lailla. Mutta nyt tässä on vielä tätä alkuhärdelliä, kun pitää ilmoittaa kaikkea sossua, kun tällainen sossurottakuvia on ja kaikkea tämmöistä, niin te tiedätte, jotka on muuttunut toiseen paikkakuntaan, niin on siinä oma säätämisensä. Mutta joo, mä en enää jaksa lörpitellä, koska tää nyt meni putkeen ehkä paremmin kuin nuo kaikki muutotukset. Joten, see you later alligator, Ransu is back. Oletko sä valmis? Joo, en mä halua lopettaa tuota noin ihan perus. See you later alligator, nähdään seuraavassa videossa.